Kas tervehdys ja tervetuloa tänne Fillaripäiväkirjan Fillarikellariin. Nyt ollaan taas pikkasen erilaisen videon kimpussa, sillä tällä videolla mä esittelen teille tämmösiä elektronisia pumppuja. Eli tämä video tehdään yhteistyössä SysPlusan kanssa. Mä sain sieltä käyttöön ja testiin 3 tämmöistä hyvinkin erikokoista pumppua. On SysPlus tämmönen mini, joka painaa ainoastaan 100 grammaa. Tää menee niin kuin vaikka ton pyöräilypaidan taskuun helposti heittää. Mutta testataan toki tällä, että miten tuohon graveliin sillä sitten rengas täyttyy. Kuinka monta kertaa tällä saa sen renkaan täytettyä. On tosi pieni ja näppääkään kokoinen kapistus tämä. Ja sitten tän isoveli on tää toinen SysPlus Pro Max, jossa on jo sitten vähän eri lailla toimintoja. Tässä on niin kuin kunnollinen letku, että tämän saa hyvin ruuvattua tuohon prestaventtiiliinkin kiinni. Ja sen lisäksi täällä on kunnollinen elektroninen näyttö, että sä voit tähän määrittää itse, että kuinka paljon sä sinne renkaaseen painetta haluat. Ja tää painaa 200 grammaa. Ja sitten on tosissaan tää. Ja sitten on tää kaikkien pumppujen isoveli A8. Ja tarkkaavaisimmat katsojat on huomannut, että tätä pumppua mä oon käyttänytkin jo täällä. Ja viimeksi käytin tätä tosissaan, kun vaihdoin nastarenkaat Dudeen, niin tällä sain renkaan nostettua vanteelle. Tosi näppärä täällä Fillarikellarissa käyttää tätä isompaa. Reissuille toki vähän turhan jämäkkä. Mutta jos olet autolla kulkemassa, niin sitähän tää menee helposti, mutta tonne fillarilaukkuun vähän turhan painava kapistus. Ja akkujen kokohan näissä sitten menee silleen, että tässä pienessä on 300 mAh, tässä on puolta enemmän 600 ja sitten tässä isossa on jopa 2600. Mutta tollei pikaisella käytöllä, mitä näitä on muutaman kerran jo testaillut, niin on jotenkin niin kuin varmatoimisia kapistuksia. Ja varsinkin nämä 2 isompaa pumppua, niin tykkään hirveästi, että täällä on sitten taulukko, että sä näet, että mihin haluttuun paineeseen sä se renkaan täytät, niin on hyvä. Jos jotain negatiivista näistä ja semmoista kehitysehdotelmaa tuonne SysPlusan suuntaan näistä voi sanoa, niin on se, että niin näissä letkuissa voisi olla myös semmoinen, että sä pystyisit niin kuin vapauttamaan sieltä renkaasta tarvittaessa sitä painetta. Tällä hetkellä sitä ei ole, joten sä joudut sitten niin kuin manuaalisesti pienentämään sen paineen. Mitäs muuta? Ei kai siinä. Testataan ihan piruttain. Niin testataan tätä pientä pumppua tuohon graveliin. Ja mä haluan kokeilla tätä Pro Max-pumppua, että täyttyykö tällä tuohon Duden fättirengas. Riittääkö tässä akkukapasiteetti siihen, että se sen kertaalleen tai jopa 2 kertaan niin täyttää. Niin, pitämättä puhetta. Aletaan lyömään tuohon renkaisiin ilmaan. Aloitetaan tosissaan ensiksi tästä pikkupumpusta. Ja katsotaan, että miten tänne gravelirenkaaseen toi ilma menee. Mutta ennen sitä tyhjennetään sieltä ilmat. Missä se mun avain oliko? Tuolla se on. Noin, siinä olisi ilmat lähtenyt renkaasta, niin katsotaan miten tämä toimii. Virtaa näyttää olevan. Aika kovaa ääntä, tai suht kovaa ääntähän tää tuntuu pitävä. Ja nopeasti täyttyy. Ja se tässä tosissaan on vähän huono tässä pikkupumpussa, että pitää vähän tälleen sormituntumalla lähteä testaamaan, että milloin siellä on tarpeeksi painetta.
Eipä tullut katsottua aikaa, että kauan tähän menee, mutta mähän saan tohon. Noin. Noin. Siinä alkaisi olemaan kyllä paineet kohdillaan. Noin. Ei siinä kauan mennyt. Tosi näpsäkkä peli kyllä. Nopeasti täyttyy rengas. No niin. Ja mennäänpä sitten tuohon Duden kimppuun seuraavaksi. Katsotaan miten se vörkkii toinen pumppu siitä. No niin. Sama homma sitten paksurenkaan kanssa. Otetaan silmat pois renkaasta. Ja siinä samalla kun se tyhjenee, niin käynnistetään tämä pumppu. Ja laitetaan tänne. Tää on maksimi 1.4. No en mä käytä ikinä niin paljon paineita. Mutta laitetaan toi baarin verran tänne painetta. Noin. Sitten venttiin takaisin. Näin. Ruuvataan vaan toi pumppu tohon kiinni. Ja start. Tää pitää jo astetta kovempaa myöskään tää vekotin. Ja näinhän se on, että ilmatilavuus on paksurenkaassa aika valtava, niin katsotaan. Tässä taitaa tovi mennä. Hyvinhän se täyttyy ja sukkelaa. Ei tästä ainakaan hiki pääse tulemaan. Noin. Nopeasti täyttyy. Ei siinä kyllä kauaa mennyt, kun se sen baarin tavoitti. Joo, mä vähän ajattelin, että mä olisin testannut, että kuinka monta kertaa tää rengas täyttyy tällä. Mutta tässä on tämmönen asteikko. Ei, siirrytään tuohon pöydälle, niin näette paremmin. Noin. Jes, taas työpöydän ääressä. Joo, vähän mä ajattelin tossa, että mä olisin tehnyt silleen, että mä olisin testannut, että kuinka monta kertaa toi Duden rengas tossa täyttyy. Mutta täällä on niin varaustilan ilmasin. Niin ei tää tyhjentynyt yhtään palkkiin, joten turha varmaan edes kokeilla, koska teho riittää kuin pienessä pitäjässä, tässä myös tässä pienessä pumpussa. Ja jos sen tonne niin kuin tien päälle ottaa mukaan, niin eihän sun tarvii täyttääkään siellä ehkä rengas kuin yhden kerran, jos se siis sattuu puhkeamaan. Joten tosi näppärä vekotin. Kyllä. Siinä semmonen niin kuin tosi lyhyt briefi näistä vekottimista. En mä tiedä, mitä näistä niin kuin oikein voi enempää sanoa. Ehkä tämä video kertoo sen, että niin kuin on niin kuin tosi näpsäköitä, pieniä, kevyitä, paitsi tämä jööti. Pumppuja käyttää. On niin kuin silleen laadukkaan olosia, viimeistelyolosia pumppuja alumiinikuorella. Sen verran voisin näyttää vielä.
Et riippuen pumpusta, niin täällä tulee sitten koko joukko erilaisia niin lisävarusteita. Näiden 2 pumpun mukana tulee tämmönen silikonikuori, että se voi laittaa tonne. Sitten saa myös jalkapallosta täytettyä. Ja sitten on myös kilkkeet, että saa niin kuin neulaventtiiliin sitten myöskin tämän pumpun toimimaan hyvin. Ja tietenkin se latausjohto. Tämä silikonikuori oli mun mielestä vähän ehkä hämmentävä, mä en tiedä. Kai sitä voi joku tykkää käyttääkin. Mä en oikein ymmärtänyt tämän niin kuin funktiota. Aika tämmönen niin kuin kortsuhan tää on. Mutta no, nyt kun sanoin, niin onhan tää niin kuin viileillä ilmoilla toki niin kuin miellyttävästi käsitellä tämmöistä alumiinirunkoista pumppua. Ja saahan tästä niin kuin vähän jämäkämmän otteen. Ja suojaahan se varmaan sitten ulkokuorta näppärästi. Joo. Mut siis, pumppu toimii sekä prestaan että neulaventtiiliin, niin sanottuun tuohon auton venttiiliin. Ja ovat näppäriä. Ei kai tässä mitään. Karvaturpa approves. Yes. Hei, tällä kertaa tämmönen lyhyelläntä video. Ja sanotaan nyt vielä sitten tähän loppuun ne pakolliset, että jos et sä ole pistänyt Fillaripäiväkirja-kanavaa seurantaan, niin teepä se vaikka nytte. Ja niin pistä muutkin Fillaripäiväkirjakanavat seurantaan. Sieltä löytyy se Facebook ja Insta ja jotain mä yrittelen sinne TikTokkiinkin tokkailla. Ehkä tähän loppuun vielä sitten vähän niin kuin kanavan kuulumisia voisi nopeasti höpötellä. Harmillisesti kyllä noi ilmat täällä Etelä-Suomessa meni vähän niin kuin loskan puolelle. Niin tommonen talviretkeily ei nyt ihan ole se päällimmäinen juttu. Mutta siis ajatuksena mulla olisi lähteä tässä talvella, kun pakkaset vielä tulisi, niin semmoiselle pilkkiretkelle. Katso, että miten mä saan tuon extra viilin taas pyörään kiinni ja saako sen kairan siihen jotenkin näppärästi laitettua. Ja pitäisihän sinne mukaan mahtua myös sitten kotateltta kaminoineen. Joten se olisi niin kuin seuraava retki. Ja sitten tästä myöskin tulee infopläjäystä kevään mittaan sähköpyörästä. Pikkasen enemmän ja service center -hommista. Ja sitten semmonen mielenkiintoinen juttu on työn alla kuin työsuhdepyörä. Vapauden kanssa teen semmoisen pikkuprojektin. Toi työsuhdepyöräjuttu on kovin pinnalla ja se on kehittynyt tässä viime vuosien aikana. Joten jos sulla on jotain kyssärintynkää, tai kun mietityttää työsuhdepyörästä, niin heitäs kuule tähän videon kommenttiin. Niin mä sitten palaan niihin myöhemmin tuolla tulevalla videollakin. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin hyviä retkisuunnitteluja sinne ja käykäähän pumppuostoksilla. Linkit tuotteisiin löydät videon kuvauksesta. So.